Usein kysytään, että miksi näissä Euroopan parlamenttivaaleissa pitäisi äänestää, mihin sitä Euroopan unionia oikein tarvitaan. Kansanedustajana me tiedämme vallan mainiosti, että tänä päivänä on iso joukko suomalaisia koskevia asioita, joita ei pystytä itse asiassa Arkadianmäellä ratkaisemaan. Miksi? Siksi, että nämä asiat ja ongelmat ovat sellaisia, että ne eivät kunnioita Suomen valtiollisia rajoja. Ja siksi me tarvitsemme yhteistä ylikansallista yhteistyötä. Euroopan unioni on juuri meidän väline. Mitäs tällaisia ongelmia on? Otetaan esimerkkejä. Itämeri tänä päivänä on käytännössä EUn sisämeri. Maailman saastuneimpia merialueita. On selvää, että tarvitaan yhteisiä eurooppalaisia toimia. No, ympäristöongelmat yleensä ymmärretään selvästi tällaisiksi yhteisiksi asioiksi. Tämä finanssikriisi nyt vähintään on opettanut sen, että myöskin kansainvälinen finanssijärjestelmä, sen sääteleminen vaatii yhteisiä toimia. Veroparatiisista ei päästä eroon Arkadianmäellä tehtävällä päätöksenteolla. Samoin turvallisuus. Turvallisuus on yhä enemmän yhteinen. En puhu pelkästään ulkoisesta turvallisuusuhista, vaan ihan sisäisestä turvallisuudesta. Kansainvälinen rikollisuus on keskeinen ongelma tällä hetkellä ja siihen ei päästä kiinni muuta kuin Euroopan unionin tasolla. Eli Euroopan unioni on juuri sen takia, että siellä tehdään näistä meitä yhteisiä asioista päätöksiämme aivan samalla tavalla kuin me pohdi kunnanvaltuustojen roolia tai eduskunnan roolia suomalaisessa demokratiassa, niin meidän syytä kunnioittaa tätä eurooppalaista demokratiaa.